Mutta hyvät kuulijat, itse asiassa tässä tilaisuuden avaaja jo vei osan tämän puheenvuoron aloitusta. Nimittäin mä ajattelin näyttää teille omaa rannettani. Tämä joukko, jos kuka tietää, että eilen oltiin tyttöjen puolella. Mutta kun tänäänkin pitäisi olla tyttöjen puolella. Ja sitten tasa-arvosta puhuttaessa, kun pitäisi muistaa ne pojatkin. Ja samoin olen lukenut ja katsonut tämänkin päivän ohjelman. Mulla on täällä sitten seuraavat rannekkeet, jotka on peruja päivän tasa-ajan toiselta puolelta. Se yhdenvertaisuus ja tasa-arvo toteutui esimerkiksi paraolympialaisissa kuukausi sitten tavalla, joka oli käsin kosketeltavaa. Yhdenvertaisuus. Tasa-arvo, tehdä maailmasta parempi. Se vaatii tekoja, se vaatii toimenpiteitä, mutta kun näytän tämän pinkin rannekkeen uudestaan, niin tätähän ei tästä saa kuin leikkaamalla pois. Tämä tulee olemaan tässä jonkun aikaa. Sitten jos näette mut muutaman kuukauden päästä ja tämä on edelleen tässä, niin kyllä mä suihkussa käyn ihan päivittäin. Mutta hyvät kuulijat, toista kertaa koolla tällä tavalla näissä puitteissa, kai jo voi sanoa, että perinteisesti. Se, että sali on täynnä, osoittaa, että järjestäjät ovat onnistuneet siinä, että on kyetty rakentamaan ohjelma, joka kiinnostaa. Tämä mun puheenvuoroni on rakennettu niin, että tämä on läpileikkaus siitä, että missä ollaan tänään ja millaista matkaa ollaan tekemässä tasa-arvoasioiden osalta. Ei puhetta ilman sotea, ei tässäkään kohtaa. Ollaan tekemässä Suomessa yhtä hallinnollisesti suurinta muutosta. Muutosta, jolla on vaikutus niihin ihmisiin, jotka ovat tämän muutoksen mukana. Toivon mukaan vaikuttamassa. Sote-alan henkilöstöstä 90% on naisia. Sukupuolivaikutusten arviointi tulee ja tullaan tekemään tämän soten osalta. Se tehdään tilanteessa, kun tiedetään, mitä ollaan tekemässä. Tätä vaikutusten arviointia on vaadittu ja aiheesta on vaadittu. Mä lupaan teille, että se tehdään, mutta ensin pitää olla pilkut siinä asennossa, että sitä työtä kyetään ihan oikeasti tekemään. Toisekseen muutos on aina mahdollisuus. Näin Marianne Laxénin tuolla käytävällä ja muistan palaverin noin vuoden takaa, jossa hän totesi, toivoi, jokseenkin edellytti, että tämä tasa-arvonäkökulma otetaan huomioon myös ja jo valmisteluvaiheessa. Ja myös lakiin kirjoitetaan näitä asioita. No ihan lain tasolle ei ole taidettu vielä päästä, mutta tämä asia on pöydällä. Ja kun totean, että muutos on mahdollisuus, yksi olennainen osa tätä muutoksen tekemistä tapahtuu alueilla. Alueilla pitää kyetä esimerkiksi huolehtimaan siitä, että ne naiset ja miehet, jotka työskentelevät sote-töissä, he ovat tässä muutoksen työssä mukana. Useimmiten tänä päivänä kuntien palveluksessa, kuntien virkasuhteessa oleva henkilöstö siirtyy maakuntien, kolmannen sektorin tai yksityisten yhtiöiden palvelukseen. Siirtyminen maakunnan palvelukseen tapahtuu liikkeenluovutuksen periaatteita noudattaen vanhoina työntekijöinä. Eli siirtymävaiheessa työntekijöiden oikeudet ja velvollisuudet säilyvät. Tämä koskee myös eläke-etuja. Tässä on kuitenkin kohta, jossa on näiden eläke-etujen osalta huolehdittava ja katsottava se, että tässähän tehdään pitkän tähtäimen päätöksiä. Mitä tämä muutos tarkoittaa 20-30 vuoden päästä myös sukupuolinäkökulmasta? Uudistuksen ensimmäinen lakipaketti on parhaillaan lausuntokierroksella. Lakipaketissa on tehty tässä lausuntokierrosvaiheessa jo sukupuolivaikutusten arviointi. Mielelläni näen
kommentteja, palautetta osana tätä lausuntokierrosta myös tästä kokonaisuudesta. Uudistus tuo, niin kuin jo äsken totesin, mahdollisuuden kehittää maakuntien tasa-arvotyötä. Kuntien ja maakuntien yhtenä tehtävänä kun on sukupuolten tasa-arvon edistäminen kaikessa toiminnassa. Tätä tasa-arvolakiin kirjattua viranomaisvelvoitetta ei valitettavasti riittävästi tänä päivänä tunneta. Tässä, tälläkin joukolla, joka olette tänään koolla, on oma roolinne ja tehtävänne, jotta tasa-arvolakia noudatettaisiin niin kuin se laki on tarkoitettu ja kirjoitettu. Sukupuolivaikutusten arviointi on osa hallituksen tasa-arvopolitiikkaa. Valtiovarainministeriön budjetin laativismääräyksissä on vuodesta 2011 lähtien ollut maininta, että pääluokkaperusteluihin tulee sisällyttää, suora lainaus, yhteenvetotarkastelu sukupuolivaikutuksiltaan merkittävästä talousarvioesitykseen liittyvästä toiminnasta. Kaikki ministeriöt ovat nostaneet joitain sukupuolten tasa-arvoon liittyviä huomioita talousarvioesitykseensä. En vahingossa painottanut sanaa joitain. Tätä työtä vielä riittää, että tuo lause, joka on ollut jo useamman kerran laatimismääräyksissä, laatimisasiakirjoissa toiveena ja velvoitteenakin myös toteutuisi. Yhteenvetotarkastelu ei kuitenkaan ole, se ei sisällä tätä sukupuolivaikutusten arviointia. Kuten äsken sanoin, meillä vielä työtä riittää ihan omissa ohjeissamme ja niiden noudattamisessa. Pääministeri Sipilän hallituksen tavoitteena on kehittää talousarvion sukupuolivaikutusten arviointia. Hallituksen tasa-arvo-ohjelmaan vuosille 16-19 sisältyy hanke. Hanke, johon on myös rahoitus, jossa arvioidaan vuoden 2016 talousarvion vaikutukset sukupuolten tasa-arvoon. Tämä arviointi kohdistuu osaan vuoden 16 talousarvion määräraha- ja veromuutoksia. Arvioinnin pohjalta on tarkoitus jatkaa talousarvion sukupuolivaikutusten arvioinnin kehittämistä. Hanketta koordinoivat sosiaali- ja terveysministeriö ja valtiovarainministeriö. Tuloksia on syytä odottaa seuraavaan tähän vastaavaan päivään, näihin päiviin, kun koolla ollaan. Tarkoituksena on koota kokemuksia budjetin suorien ja epäsuorien sukupuolivaikutusten arvioinnin mahdollisuuksista ja menetelmistä jatkossa tapahtuvaa kehittämistyötä varten. Toinen valtioneuvoston päätöksentekoa tukeva selvitys- ja tutkimustoiminnan määrärahahakemus on se, että sukupuolten tasa-arvoon liittyvää tutkimushanke naisten ja miesten miesenemmistöisten koulutusalojen segregaatioiden purkamiseen haetaan hankerahaa. Tämä on hakuvaiheessa, mutta me on yritetty priorisoida omat hankkeemme niin, että edellytykset onnistua tässä uuden rahan saamisessa olisivat mahdollisimman hyvät. Arvoisat tasa-arvon edistäjät, hallitus antoi eduskunnalle selonteon naisten ja miesten välisestä tasa-arvosta vuonna 2010. Eduskunnan työelämä- ja tasa-arvovaliokunta on edellyttänyt selonteosta väliraporttia. Olemme laatineet tuon väliraportin, joka on katsaus siihen, miten selonteon linjauksia on toimeenpantu toukokuuhun 2016 saakka. Selonteossa ei ollut omaa teemakokonaisuuttaan maahanmuuttajista. Sosiaali- ja terveysministeriö teetti tänä vuonna aiheen ajankohtaisuuden vuoksi selvityksen maahanmuuttajanaisten ja miesten asemasta sekä sukupuolten tasa-arvon edistämistoimista tällä alueella. Puolitoista viikkoa sitten Pohjoismaiden neuvoston tasa-arvoministerit olivat koolla Vantaalla ja tuossa PN-kokoonpanossa on tehty omaa työtämme siinä, tämä on Suomen puheenjohtajavuosi, niin on tehty omaa työtämme siinä, että mitä pohjoismaisten tasolla on tehty maahanmuuttajien tasa-arvokysymysten osalta. Voi sanoa, että onpa jokseenkin kirjavaa. Tilanteessa, jossa nämä meidän maat kuitenkin hyvinkin monella tapaa ovat hyvinkin samanlaisia. Selvitys on olemassa olevan tiedon ja aineistojen pohjalta laadittu yleiskatsaus maahanmuuttajanaisten ja miehen asemaan ja sukupuolten tasa-arvoon Suomessa. Tämän ja muiden tuoreiden selvitysten perusteella väliraporttiin on otettu osio myös
maahanmuuttajista. Useasti tuntuu, että sukupuolten tasa-arvon edistyminen on niin hidasta, ettei 5 vuotta ole riittävä ajanjakso kuvaamaan muutosta. Tasa-arvoselonteon väliraportti kuitenkin kertoo, että vuosina 2011-2016 monissa asioista on päästy eteenpäin. Hallituksen tasa-arvo-ohjelma vuosille 2012-2015 oli toimiva väline tasa-arvopolitiikan edistämiseksi. Pääministeri Sipilän hallituksen tasa-arvo-ohjelma vuosille 2016-2019 sisältää ja strategisen päätöksenteon, strategisen suunnittelun tavoin siellä on tavoitteet ja siellä on konkreettisia esityksiä esimerkiksi siitä, että miten lähisuhden väkivaltaan puututaan, millä tavalla kouluelämässä tulisi tyttöjen ja poikien asemaan kiinnittää huomiota ja niin edelleen. Toimia, joilla tasa-arvoa pystytään parantamaan. Joissakin kysymyksissä tilanne näyttää olevan näiden tehtyjen selvitysten pohjalta ja tasa-arvo-ohjelmista huolimatta ollaan tilanteessa, että muutosta ainakaan parempaan ei ole tapahtunut. Mutta joitakin onnistumisiakin on. Tasa-arvolainsäädännössä otettiin merkittävä askel vuoden 2015 tasa-arvolain muutoksilla. Näistä ehkä keskeisimpänä sukupuolivähemmistöjen syrjinnän suojan lisääminen lakiin. Eduskunnassa vireillä olevan lainmuutoksen myötä syrjintää kokeneen oikeusturva paranee. Kun tasa-arvovaltuutettu saa oikeuden toimia sovittelevassa roolissa syrjintää epäiltäessä. Samalla syrjinnän suojaa eri oppilaitoksissa yhtenäistetään. Hyvitysmahdollisuus koskee jatkossa myös perusopetuslain piirissä tapahtunutta syrjintää. Naisiin kohdistuvan ja lähisuhdeväkivallan torjumiseksi on tehty paljon. Naisiin kohdistuvan väkivallan torjumisen ohjelman toteuttaminen ja sittemmin Istanbulin sopimuksen voimaantulo ovat luoneet puitteet edistymiselle. Turvakotipaikkojen rahoitus on siirretty kunnilta valtiolle, mitä voi pitää selvänä parannuksena. Ja 2 miljoonaa euroa tälle vuodelle lisää aikaisempaan, 2 miljoonaa euroa ensi vuodelle tämän vuoden päälle ovat pieniä summia, mutta matka kohti tuota Istanbulin sopimuksen täyttymistä niiltä osin, kun ne meitä suomalaisia velvoittaa, niin sillä matkalla ollaan. Turvakotien rahoitukseen on budjetissa ja valtion budjetin kehyksissä tuleville vuosille koko kehyskaudelle tuo 2 miljoonan määrärahalisäys aiempaan tasoon. Tasa-arvotiedon keskus Minnan aseman vakiinnuttaminen Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksessa on tarkoittanut osaltaan parannusta tasa-arvotiedon saatavuuteen. Minna tuottaa päättäjien, kansalaisten, tutkijoiden ja median käyttöön ajankohtaista tietoa tasa-arvopolitiikasta. Olen myös hyvilläni siitä, että perusopetuksen opetussuunnitelmien perusteissa on selkeästi otettu sukupuolitietoinen ja sukupuolten tasa-arvoa edistävä näkökulma. Opetushallitus on tehnyt yhdessä opetuskulttuuriministeriön, tasa-arvovaltuutetun ja sosiaali- ja terveysministeriön kanssa oppaan perusopetuksen tasa-arvosuunnitteluun, joka tukee peruskoulujen tasa-arvosuunnittelua. Ja sitten arvoisat kuulijat, aivan lopuksi. Oikeusministeriössä on pohdittu yhdenvertaisuus- ja tasa-arvovaltuutettujen tehtävien yhdistämistä. Itse en pidä tätä ajatusta järkevänä. Tasa-arvokysymyksiin keskittynyt valtuutettu on nyt toiminnassaan itsenäinen ja riippumaton. Itsenäisyyttä ja riippumattomuutta lisättiin vastikään vuoden 2015 lainmuutoksilla. Tasa-arvovaltuutettu on jo 30 vuoden ajan ollut näkyvä ja tunnettu instituutio ja tasa-arvotoimija maassamme. Pidän itsenäisen ja riippumattoman tasa-arvovaltuutetun virkaa tärkeänä myös tulevaisuudessa. Tasa-arvo ei etene yksin hallituksen toimin. Siihen tarvitaan työtä niin paikallisesti, alueellisesti kuin järjestöissä, oppilaitoksissa ja hankkeissa kaikkialla. Tehdään jatkossakin yhdessä työtä tasa-arvoisemman Suomen puolesta ja näiden nauhojen merkitys viestittäjänä ja signaalina siitä, että ajatukset ja osana sitä päätöksentekoa ja valmistelua, jota tehdään, niin pidetään huoli myös siitä, että ollaan tyttöjen puolella.
arvoisa puheenjohtaja, hyvät kuulijat, kiitos. Kiitoksia ministeri Juha Rehula. Ja kiitos myös kannanotosta tähän tasa-arvovaltuutettu asiaan. Me siitä varmaan jatketaan keskustelua tässä tänään ja huomenna, kuten näistä muistakin ministerin esille ottamista teemoista. Menemme ohjelmassa eteenpäin. Toisen puheenvuoron käyttää Eila Linnanmäki täältä THL:stä. Eila on yhdenvertaisuus- ja osallisuusyksikön päällikkö. Ole hyvä. Kiitos. Ja erinomaisen hyvää huomenta teille kaikille, hyvä tasa-arvoväki. Mä oon tosiaan erinomaisen suuri ilo ja kunnia toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen puolesta näille tasa-arvopäiville. Nämähän ovat järjestyksessään nyt toiset päivät on selvästi osoittautunut, että päiville on tarvetta. Tämä ilmoittautuminen meni todella vilkkaasti, täyttyi nämä päivät ihan muutamassa päivässä ja meitä on nyt täällä semmoinen 200 ihmistä tasa-arvon asioiden parissa työskenteleviä ammattilaisia ja muita aihepiiristä kiinnostuneita. Tänä vuonna saatiin sitten onneksi myös järjestettyä videointi näille päiville tämän suuren kiinnostuksen vuoksi, joten tervetuloa myös kaikille niille, jotka seuraavat näitä päiviä sieltä videon välityksellä. Ja tasa-arvopäivien järjestäjänähän on mainittu THL:n tasa-arvotiedon keskus Minna, mutta yhteistyössä ehdottomasti sosiaali- ja terveysministeriön ja tosi laajan tasa-arvoverkoston, tasa-arvotoimijoiden verkoston kanssa. Suuri kiitos kaikille, jotka ovat osallistuneet tämän upean ohjelman suunnitteluun ja valmisteluun. Tasa-arvopäivien teemoinahan on tänä vuonna nyt sukupuolten tasa-arvon, yhdenvertaisuuden ja sukupuolen moninaisuuden rajapinnat. Ja huomenna sitten paneudutaan näiden moninaisuusteemojen lisäksi tasa-arvotyön ja yhdenvertaisuustyön edellytyksiin näissä uudistuvissa rakenteissa, mihin ministerikin äsken viittasi. Tulevaisuuden kunnissa ja maakunnissa, miten siellä tasa-arvotyö edistyy. Nämä päivät ja näiden päivien teemat ovat meille THL:ssä ja meille hyvinvointiosastolla, missä työskentelemme, niin kyllä todella läheisiä ja tärkeitä. Meillähän on tämän tasa-arvotiedon keskus Minnan lisäksi osastolla osaamista monikulttuurisen hyvinvoinnin alalla, vammaisasioissa, osallisuuden ja osattomuuden, eriarvoisuuden kysymyksissä. Mutta kyllä tämä täytyy sanoa, että tämä tasa-arvotiedon keskus Minna, niin kuin ministeri viittasi, on meillä kyllä semmoinen kruununjalokivi. Todella hienomalla tästä ylpeitä tälle pienelle ja tehokkaalle joukolle, joka meillä Minnassa työskentelee. Minnahan on tosiaan valtakunnallinen tietopalvelu, joka kokoaa ja välittää tätä sukupuolten tasa-arvon, sukupuolen tutkimuksen tietoa ja hyvin ajantasaista sellaista pyritään tuottamaan. Mä voin myöskin pienenä mainospalana, että me halutaan THL:ssä ihan myös meidän arkisessa toiminnassa ja käytännössä edistää tasa-arvoa. Ja näin olemmekin juuri päättäneet ryhtyä valmistelemaan nyt tällaista toiminnallista tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelmaa meidän laitokselle. Näiden tasa-arvopäivien tarkoituksenahan on edistää tasa-arvotoimijoiden, teidän kaikkien verkostoitumista, lisätä tietoa, kehittää alan toimintatapoja ja osaamista. Ja tätä tarkoitusta varten on nyt tänään juuri julkaistu uusi tasa-arvoasioiden verkostokirjekin, joka nyt sitten on lähetetty myös teille kaikille näille tasa-arvopäivien osallistujille. Toivottavasti olette ehtineet jo saamaan tämän viestin. Ja siellä kirjassa kerrotaan sitten, miten voitte myöskin tilata itsellenne tämän jatkossa noin 4 kertaa vuodessa ilmestyvän kirjeen. Täytyy sanoa, että viime aikoina
on välillä tuntunut siltä, että tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden arvostus on meillä ja muualla rapautunut. Ja tämä niin kuin luottamus toisiin ihmisiin ja yhteiskuntaan olisi haurastunut. Ja tällaiselle ajattelulle ja näille peloille meidän ei pitäisi antaa valtaa. Ei pidä antaa valtaa. Ja meidän tehtävämme on nyt yhteistuumin ja rohkeasti tuoda näkyviin tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden hyödyt koko yhteiskunnalle ja kaikille ihmisille taustoista riippumatta. Eli luotetaan toisiimme ja kunnioitetaan toisiamme ja käydään nyt näinä päivinä turvallisin mielin avointa keskustelua meidän kaikkien tutkimustuloksista, kokemuksista, näkemyksistämme näistä asioista. Eli toivotan teille kaikille antoisia tasa-arvopäiviä. Kiitos. Kiitoksia, Eila Linnanmäki.